Moi. Hei. Pitkästä aikaa. Kyllä. Availun pariin. Roar. Jälleen. Saatiin nimittäin mahtavalta Cardstoreilta pienenä sponssilahjana tällainen Lucario V-Star -laatikko. Mehän ollaan nyt vähän PA. Niin, se on ihanaa, kun meillä on tämmösiä mahtavia sponsorityyppejä. Ja tosiaan Cardstoreista on tämä. Ja sen lisäksi Cardstoreista saatiin myös sliivejä. Mitä ei koskaan voi olla liikaa. Kyllä. Ja nämä Dragon Shieldit on ainakin meillä jo tuttuja, tullut käyttöön. Nämä on aika halpoja. Meillä oli muistaakseni, oliko ne meillä ne niiden pelidekkien sliivit, niin kans Dragon Shieldi. Joo, ja sitten kans just ne, mitä me noihin vetoihin laitetaan, eli nämä on näitä tiukkoja yksilöitä. Mutta sitten tässä on myös Clear It, meillä on pääasiassa siis käytössä niin perussuojaukseen. Sitten tässä on myös näitä tällaisia smoke-kedejä. Jos haluaa vähän semmoisen niinku tummemman efektin korteilleen. Otetaan se ihan hyvikseen. Eli tälleen niinku stäkkinä, niin sitä niinku melkein voisi luulla, että nämä on oikeasti niinku ihan tummia. Mutta todellisuudessa ne on siis, ne on läpinäkyviä kyllä, mutta vähän niinku tummennetut lasit autossa niin, tai jotain. Tai arskat. Verrataapas nyt tähän. Mä tiedän, erottaako sitä oikeasti. Kyllä se erottaa. Sellainen pieni tummuus on siinä. Jos meet kauniina kesäpäivänä korttis kanssa ulos, niin voit laittaa arskat. Joo. Onkohan näissä muuten on ihan niinku pakko kurkata. Onkohan näissä jotain UV-suojaa? Vähäksi läppä, jos olisi. Se olisi aika läppä, joo. No ei ainakaan kerrota, että olisi UV-suojaa, mutta vois vaikka ollakin. Mut sitten meillä on myös meidän vähäisillä rahoillamme saimme nykäistyä tänne meille avattavaksi myös tällaisen pallon. Me haluttiin tarkistaa, kun oli kauppoihin tullut, ihan noihin peruskauppoihin oli tullut noita vuoden 2020 palloja. Kyllä, ja vähän juttua oltiin kuultu, että siellä olisi jotain vähän vanhempaa boosteria. No niin. Näytäpäs, mitä sieltä avautukaan. Me ollaan siis avattu jo tää, mutta Ole enää suojissa, mutta sisältöä emme ole avanneet. Siellä on Reberu, Kurashu, Wuvid, Wutich ja Cosmic Eclipse. Wuit! Wuvid Voltage, oliko se niinku ranskaa? Joo, sinne päin. Tämmönen namipala. Nää saattaa edelleen löytyä lehtipisteeltä, jos kiinnostaa saada Cosmic Eclipseä yhden boosterin hinnalla. Kyllä. Siis periaatteessahan niinkun ja kaksi siihen lisää vielä. Ja periaatteessahan toi on aika kallis niinkun noi lehtipisteen hinnat muuten, mutta kun itsessään noi Cosmic Eclipset on tällä hetkellä tyypillisesti siellä missä niitä saa, niin ne on jo yli 10-20. Mutta vähän tarkempaa näköä tälle meidän päivän pääpotille. Lucario V-Star Premium Collection. Kaikenlaista selää korttien lisäksi siellä avataan ja näytetään tarkemmin. Se on näköjään myös pinssi. Tää on muuten jännä, tää pinta on tosiaan ihan hitusen tällainen mattamaisempi. Tietyllä tavalla tuntuu jotenkin. Eikö se ole vähän niin kuin ne, kun tuli noi Celebration? Ei. Marnie-boksi. Aa, no joo, ehkä vähän. Champions Path. Puhutaanko nyt champparista? Joo, se taisi olla champpari. Siinä kohtaa jo tuntui vähän niinku erikoisemmalta. Tää koodi voisi olla mulle, koska mä oon taistelutyyppidekkejä käyttävä henkilö. Siinä on paketin sälät. Lucario, pinssi ja V-Star markeri peliä varten. Ruudukkohan tuossa vastattain jo vähän oli silleen niinku, että oli saanut ton pakkauksen jo muutama päivä ennen meitä.
mutta oli ilmeisesti huonovointinen, niin paranemisia hänelle sinne. Kyllä, toivottavasti on veto-onnea. Kyllä. Herra Ruudukolla. Jopas taas tuli jotain moskaa tuosta paketista tuonne mun sormen päälle. Perus. Vähän niin kuin ne boosterboxit, niistä tulee semmoista kunnon remppa mujut käteen. On siis todella nättejä molemmat. Siis sinänsä niin kuin yksi parhaimman näköisiä full artteja. No täytyy kyllä sanoa, että joo. Kun tosi monet full artit on vähän omituisesti niin kuin valittu ne värimaailma ja kuviointi. Niin, tässä on sen tälle kivasti. Se toimii tosi hyvin. Tommoissa. Vastavärit. Eikö se olekin sille, että sinisen vastaväri on oranssi? Joo, kyllä. Sinisen vastaväri on värioppi. Ja sitten periaatteessa just sen takia ehkä ne on päättänyt tehdä tämän promopaketin, koska tässä menee yksiin kanssa sitten toi väriteema. Siinäkin on pääosin oranssia toi ympäristö ja tausta. Nätskä. Ja sitten on tietysti vielä tää. Tää on vissiin, onks tää meidän eka V-Star niinku iso? Mehän ei ikinä saatu itse asiassa niitä, kun siitä Charizard V-Starista oli se Store-promo. Niin, semmonenkin olisi niitä olemassa. Niitä olisi voinut saada tietyistä paikoista ainakin, kun olisi tehnyt tilauksen, mutta me jätettiin silloin varattomuutemme takia tekemättä. Have mercy. Just one coin. I've killed far worse than you. Safe travels. Niin. Mut joo, siellä on tosiaan yksi Chilling Rain, joka varmaan menee Mariannelle. Sitten siellä on kaksi Fusion Strikea. Mikä on sun kanta? Yksi. Ota sen. Okei. Okay. Siellä on kumminkin mahdollisuus saada se nätti Gengar. Joo. V-Max. Ja sitten, no Gengar V-Max meillä tietysti on. Että mielellään sitten se... B. Ja Genesec. No siis Genesec ei, mutta siis mä meinaan sitä alt-arttia. Ah, no just se. Mut joo. Sitten täältä mahdollista saada vielä lisää Charizardia tai lisää Arkeusta. Arkeusta. Lord Arkeus. Ja sittenhän meillä on... Toiselle menee vielä yksi, toiselle menee vielä kaksi. Minäpä otan nämä tästä. Okei, eli Rebel Cash. Voi voi. Olisin niin kovasti halunnut päästä avaan Cosmic Eclipse. Mutta hitetään Cosmic Eclipse ihan viimeiseksi. Jos sieltä vaikka tulisikin jotain mirakullista. Vaihteeksi voisin tehdä silleen, että en edes sen kummemmin selitä, mitä mä haluun. Viimeksi tuli silleen niin kuin vähän puoli yllätyksenä se Steelix Full Artti. Mutta sitten taas mua toisaalta vähän harmitti just siltä kantilta, kun mä olisin halunnut sen pelikäyttöön, mutta sitten taas toisaalta mä en haluaisi full arttia laittaa pelikäyttöön. Niin, toivottavasti saatais nyt ihan perus Steelix V-kortteja. Niin, siinä mielessä niin kun, ei siinä mitään pahaa ole, että saa niin kun semmosia kortteja, mistä tykkää, mutta sitten jos niin kun haluaisi saada pelikäyttöön, ja se ei kuitenkaan ole mega arvokas se Steelix, niin mä olisin ihan yhtä hyvin voinut ottaa vastaan myös normiveen siitä mieluummin. Olo. Eikö tää tullut aikaisemminkin? Tää oli just tää. Energypress. Joo. Tässä on kansio. Taitaa mennä, koska ei meillä mun mielestä oo tullut Niin holona. No ainakaan holona ei oo. Sitten Fusion Strikeissahan oli mahis saada just kans sitä Espeon V-Max-alttia. Aika niin tiukkoja kuin aiemmin. Ha. Joo, niitä on vähän eri kokoja. Perfekti. Chandelure V. Meille uusi yksilö. Oliko? Joo. Ihan varma. V-Max meillä kuitenkin on tullut vai onko? Tai sitten ei sitäkään. Ehkä ei sitäkään. No. Mut molemmista mahdollisesti uusi kortti. Joo, se menee ihan nätisti. Mikä on mukava, koska eihän se ole kiva vahingoittaa sitä korttia siinä niinku sisäänlaittohetkellä.
Metal. Ja Veresh, Kyuda, Bugcatcher, Wigglytuff, Meowth, Marill, Helioptile, Wooloo, Gossifleur, Power Tablet ja... Tää on tosi nätti. On. Ja tää on todella hyvä pelissä. Mm. Tää aiheuttaa siis, kun sä evolvaat tän, niin tää aiheuttaa vastustajan aktiiviselle Pokemonille sillä samalla hetkellä Burned, Confused ja Poisoned statuksen. Kyllä, ja jos vielä vähän enemmän haluat komboja peliin, niin yhdistämällä muutaman muun kortin oot aika OP tämän kanssa. Jep. Toki ainahan niihin on ratkaisut vasta keinon. Sitten, osuuko meille lisää Charizardia? Meiltä puuttuu tästä setistä Full Art Charizard ja Normi V Charizard. V-Star taisi olla. V-Star oli. Ja sitten tietysti meiltä puuttuu vielä... Alternate Art me kyllä saatiin. Niin, Alternate Art saatiin. Just se setin arvokkain. Jep. Se on muuten pysynyt nyt siis arvokkaimpana. Mm, se on jännä. Se on tipahtanut se Rainbow paljon enemmän. Kyllä, oisko se kelpaisi. Me on niin. Aika hyvin muuten Rainbow vei tästä setistä tippun. On, joo. On joo. Weavile ja Empoleon Holo. Mehän ei kumpikaan tykätä Empoleonista pahemmin. Hmm. Mutta onko näitä, että ei välttämättä. Ei välttämättä. Holo kansio. Niin. Ainakin sinne täytettä. Mut joo, mulle tuli siis toisin sanoen Chandelure V ja sitten pari holoa. Kyllä. Hetkinen, kaikista tuli holo. Joo, kappas. Eli siis periaatteessa 4/4 vedot. Jos nyt perusholo ei laske, niin kuin oikeasti kaikki ei laske. En minäkään aina laske. Jipu jee. Vivar ja Chillingrain. Eiku Chillingrain ei ollut siitä pallosta. Mutta nämä kaksi tosiaan oli, ja tänne viimeiseksi ihan kuvikseni. Niin, niin Rebel Clash oli se, mikä oli pallosta noiden Vivarin ja tuon. Tässä kohtaa kelpaisi kyllä uusi karakter Rare-kortti. Mm. Mitäs meiltä sieltä puuttuu? Umbreon ei ole ollenkaan. Niitähän on sekä V että V Max-versio. Mikäs se oli se muija, joka oli sen kanssa? Karen. Se ei kyllä ole se kyseinen Karen. Ei ole Karen stereotypia. Kyllä. Vibrava aloittaapi tämän paketin. Mitäs sieltä? Voisiko tulla? Olisiko se karakter rare? Ei. Mutta Mimikyu V, tupla, valitettavasti. Tämä on tupla. Mm. Oliko tämä miten käytännöllinen pelissä? When you play this Pokemon from your hand onto your bench during your turn, you may prevent all damage done to this Mimikyu V by attack from your opponent's Pokemon until the end of your opponent's next turn. Mm. Ihan okay. Ehkä, mutta HP:tä ihan hirveästi on, mutta sen isku. No se sen isku on yhden energian, yhden psychic energian. Put 3 damage counters on your opponent's active Pokemon for each prize card your opponent has taken. Eli periaatteessa... Tuo on niin kuin loppupelin kortti. Niin, se on semmoinen, että kun sulla on ongelmatilanne lopussa, että sulla ei vaikka muita Pokemoneja ole, niin tämä voi olla aika hyödyllinen, jos sä oot pystynyt säästämään tämän niin kuin kädessä. Mut niin kuin ongelmahan tässä on just se, että kun sä pelaat tämän penkille, niin silloin aktivoituu siitä seuraavan vuoron ajaksi toi ability. Eli sun pitää periaatteessa säästää tätä korttia sun kädessä valttikorttina, mutta se tarkoittaa sitä, että sä et pysty, kappas vaan, lisää metallia. Mitä mä sanoin, viime aikoina on tullut tosi paljon metallienergiaa. Siis yliäyräiden. Meistä on tullut ottomagneetteja. Ottomaaneja. Oispa meistä tullut ottomagneetteja. Ei olla nähty Ottoa pitkään aikaan liven. Jan. Yes. Joukos Otto Manninen. Ja Cinderace löytyy pian. Siinä oli Chillingrain
sitten päästään. Pokepallo, Vivid Voltage. Lörp, lörp. Niin, sun täytyy siis säästää tuo Mimikyu niin kuin sun kädessä, mikä tarkoittaa sitä, että sä et pysty esimerkiksi Professor's Research ei käyttää. Niin. Ja Professor's Research on korttina yksi tällainen niin kuin, minkä tahansa dekin kulmakivi just sen takia, että aina ei vaan saa niitä hyviä kortteja käteen. Ja sit jos sulla on tilanne sellainen, että sä mieluummin ottaisit jotain oikeasti sillä hetkellä hyödyllisiä kortteja, ja sulla on kädessä sellaisia, mitkä ei auta sua nyt, eikä välttämättä auta useammankaan vuoron päästä, niin jos sulla on Professor's Research, niin sä pystyt diskardaamaan, heittämään sen käden pois, ja sit sä saat 7 korttia, mikä on aika hyvä nostaa siis 7 korttia. Mut sä et haluaisi diskardata tuota Mimikyuta, jos sun on niin sinänsä se on vähän niinku hyödytön, että se vaatii niin paljon toimijakseen kunnolla. Graplocks. Toi Graplock on kyllä just se. Meillä on tullut näitä Graplockteja tosi hyvin nyt, että mä voisin oikeasti lätkiä niitä sinne mun dekkiin. Kyllä. Joo. Mutta nyt päästään itse asiaan. Cosmic Eclipse. Ja tämähän oli vuoden 2019, eikö se ole? Joo, 2019. Koska se on sama vuosi kuin Hidden Page, eikö se ole? Joo, 3 vuotta sitten. Pitkä aika tuo 3 vuotta. Oh. Mä oletan, että tää ei ole mikään reprinttipaketti, vaan että on niinku ihan sitä sen ajan. Uskoisin itse. Printti, eli tää on vaan lojunnut jossain ja niin, päätynyt takas siis palloon. Mun mielestä Cosmic Eclipse on just sellainen setti, että sitä ei reprintattu. Sitä tehtiin lopuksi aika vähän. Niin, että sinänsä aika harvinainen. Tässähän on muistaakseni, onko tässä kans se mahis, että tulee reverse paikalla jotain? Ei mun mielestä, mutta se on helkutist noita Tag Team GX-kortteja. Tää Ambipom on ihan hirveä, jos se on sun vastustajalla. Sä voit discardata vaan niin kun kortteja pakastasi ja tehdä 2 energialla 120 damaa, eikö se on kädestä? Niin? Niin, no joo, mutta jos sulla on niin kuin paljon kortteja kädessä, mitä sun on mahdollisuus discardaa, niin... Oikeastaan mä muistan, että ei ole aikaisemmin tullut. Lana's Fishing Rod, joo, ihan uusi kortti niin kuin meille. Vaporeon. Hetkinen, sillä silloin sama asento lähestulkoon kuin tuossa Alt-Art V-promossa. Niin, se olisi kyllä aika syöpsy. Joo, Pokemon GX in play that evolve from EV get. Eli tää on... nämä kaikki tässä setissä olevat alkuperäiset EV-luutiot, niin ne boostaa sun EV-luutio GX:iä. Interesting. Flareon antoi muistaakseni lisää hyökkäystehoa, Jolteon vähensi iskujen energiatarvemäärää. Okei. Siinä tulee stiiliksi. Hyvä. Oi vitsi, toi on kyllä niin... Se on niin jäynä toi sen ilme. Joo. Vaati kyllä aika paljon energiaa tonne. No joo, se on vähän miinuspuoli toki. Joo. Hui. Me ollaan... näköjään myös Naganadel ja Gazlord-magneetteja. Muistatko, että me ollaan vedetty tätä, just tätä, mutta ei Rainbow-versio, eli siis Full Art-versio. Me ollaan vedetty tätä mun mielestä ainakin 2. Oliko se ihan niinku perusversio kans meidän? Joo. Taisi olla, että meillä on sekä perusversio, että meillä on Full Art, että meillä on... Oho, väärin, toi... en mä näitä tummia haluta. Meillä on myös toi, mikä se on? Alt-art. Nättiä. Kyllä. Ihan mahtavaa näin päivän viimeiseksi pakaksi. Kyllä. Vanha kunnon Cosmic Eclipse ei pettänyt meitä tänään. Ei. Vaikka Cosmic Eclipse on kyllä yksi kans niitä settejä, missä on mahdollisuus niin kun avata paljon boostereita saamatta melkein mitään. Niin, koska tosi huono. Valtava setti. Chanssit saada mitään hyvää kyllä. Mutta meillä oli hyvä tuuri. Todellakin.
Ultra Beast -meininkiä. Joo. Yes. Elikkä... Sitten laitetaan riviin kaikki päivän vedot. Mä en oo ihan varma, onks nää, mikään näistä tullut aikaisemmin. Butterfreest mä oon aika varma, et ei. Mut nää on sattunut ehkä tullut. Yes. Semmonen pläjäys. Eiköhän nähdä seuraavalla kerralla taas. Jep. Kiitos Card Storey, kun sponssasit meille tämän mahtavan laatikon. Lukario menee varmasti käyttöön, ainakin onlinen puolella mulla. En mä tiedä, mä en jotenkin uskalla. Noin on liian hienoja. Miksi ne tekee niin hienoja kortteja? Me tarvitaan toinen paketti. Niin, kai meidän pitää pistää tilaukseen lisää kanssa. Kyllä. Mutta kiitos myös teille, jotka katsoitte videon. Ja uusille katsojille tervetuloa kanavalle. Siirtykää seuraavaan videoon vaan, jos kiinnostaa katsoa lisää meidän pelleilyämme näiden korttien kerran. Ja mehän aloitettiin vastattain täällä Kouvolassa tällainen Pokemon-korttikerho, eli tulkaa mukaan myös sinne. Se on ainakin kesään asti joka torstai tuolla Nupalla. Joo, me siellä katellaan, kun tyypit pelailee, ja me pelataan sitekin vähän sen. Voitte jopa haastaa meidät, jos uskallatte.